No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan John F. Kennedyn salamurhasta. Ja tää on tämmönen salaliitto siitä, että miten John F. Kennedyn salamurha ihan oikeesti tapahtui. Ja tää meni about silleen, että oli semmonen jävä, joka oli ihan hiton addiktoitunut fitnessiin. Ja se oli niin addiktoitunut fitnessiin, että jossain vaiheessa se menetti sen liikuntakyvyn sen takia, koska se oli niin kova liikkumaan. Sitten kävi silleen, että se makas jonkun vuoden, se niin kuin kotonansa vaan, silleen se makas jonkun vuoden sen kotona ja sitten mietti elämän tarkoitusta siellä. Mutta sitten jossain vaiheessa kävi tämmöinen tapaus, että se niin kuin tavallaan niin kuin kaapattiin. Se oli vaan niin kuin, se pystyi kävelemään jonkun verran, niin se oli vaan kävelemässä sitten joku semmoinen musta pakettiauto, vähän semmoinen samanlainen kuin missä kuljetetaan rahaa. Amerikas, niin ne vaan kaappas sen jävän. Ne otti sen sinne takaosastoon ja sitten ne niinku vähän selitti sille niitä jotain asioita siinä. Ne ajoi semmoiselle sillalle. Ja sitten siinä sillalla siihen semmoisen mustan rahakuljetuspakettiauton eteen, niin siihen lensi semmoinen helikopteri. Se oli niinku signaali, että niitä pitää niinku seurata sitä helikopteria, ja sitten ne seurasi sitä siellä, niitä kuljettajia oli kaksi, ja ne oli tosi nopeet puhumaan, ne puhui toistensa kanssa ihan oudoista jutuista, ja sitten välissä kuljettaja sitten antoi sinne takaosastoon, missä se oli se kaapattu jäbä, niin se antoi sille aina jotain tommosia snäkkejä sinne, ettei sen verensokeri laske liian matalalle, ettei sille tule pääkipeäksi tai jotain muuta, niin sitten jossain vaiheessa sinne pääsi loppujen lopuksi semmoiselle vähän niin kuin, no semmoiselle jonkinlaiselle ehkä jollekin kesämökille tai jollekin semmoiselle. Ja sitten se jäbä oli vähän ihmeessä, että mitä tää oikeastaan on, että miksi te olette oikein kaapannut mut tälleen, ja sitten ne esitteli vähän sitä kesämökkiä siinä, kun ne päästi se ulos sieltä ja silleen. Ja sitten ne selitti sille about tästä missiosta, että on tämmönen tyyppi, tämmönen John F. Kennedy, ja se pitäisi niinku tavallaan niinku salamurhata. Ja sit siinä vaiheessa se tyyppi oli vielä enemmän ihmeessä. Sitten siihen huvilalle tai siihen semmoiselle kesämökille, niin ajoi semmoinen valkoinen sellainen avoauto, vähän samanlainen auto käytännössä kuin niinku miss John F. Kennedy niinku ammutti. Ja sit se jäbä oli, että okei. Ja sit ne niinku tavallaan selitti sen, ne avasi sen niinku auton niinku tavallaan oveen, ja sit ne näytti sinne niinku tavallaan, että miten sinne auto vähän niinku välipohjaan sinne niinku tavallaan sen asfaltiin ja sit sen, missä istutaan, niin sinne väliin tavallaan mahtuu niinku ihminen, että siellä on modattu sitä autoa sille, ja sinne mahtuu niinku ihminen tavallaan niinku makaamaan. Sitten ne sano silleen, että sun pitäisi maata tuolla, me tehdään tämmönen harjoitus, ja sitten ne antoi sille semmoisen kuulapyssy silleen käteen, ja sitten ne oli silleen, että me tehdään tämmönen harjoitus, ja sitten ne laittoi sen jäbä sinne makaamaan sinne sen valkoisen avo-auton, mistä John F. Kennedykin ammuttiin, sinne välipohjaan. Ne laittoi sen makaan sinne, ja sitten yksi niistä jäbistä laittoi semmoisen suojanaamari päälle, mitä käytetään kuulapyssyillä ampuessa. Ja sitten se kuljettaja, joka oli kanssa siinä salaliitos muuten mukana, niin se ajoi sillä vähän aikaa, ja sitten sit sanoi se siellä takapenkillä, no niin, nyt se ampuu, ja sitten se ampui siellä kuulapyssyä sitä siihen naamariin sitten, ja sitten se olisi, no niin, se toimii, ja sitten sen jälkeen ne palasi sillä autolla takaisin siihen huvilalle, ja se kuljettaja sanoi, että viiden päivän päästä niin me tullaan sitten niinku tavallaan, mä ajan tästä ohi, ja sä nousit sitten kyytiin, ja sä menet tuonne auton välipohjaan sille piiloon, ja sitten sen jälkeen niin siinä vaiheessa me annetaan sulle sitten ihan oikea ase. Ja sitten se tyyppi oli silleen, että no ok, mitä mä saan tästä koko jutusta? Ja sitten se sanoi vaan silleen, että no en tiedä, katsotaan sitten. Ja sitten se sitten
Sitten kävi silleen, että sitten kului 5 päivää, meni 1 yö ja 2 yötä ja 3 yötä silleen, ne vaihtui silleen tosi nopeasti, että se oli vähän niin kuin olisi ollut jossain semmoisessa kaleidoskoopissa sisällä, kun ne vaihtui ne päivät siinä, mutta sitten kun oli 5. päivä, ne oli siinä vielä semmoiselle flappitaululle ja sitten semmoisen pöydän ääressä sitten suunnitellut vielä tätä juttua, että se menee varmasti täydellisesti, niin sitten se ajo se ava-auto ja ava-auto jääpä sitten siitä huvila ohi ja sitten otti sen jäbän sit siitä kyytiin ja sitten se meni makaan sinne ja ei sitä olisi oikeasti pystynyt oikeasti näkemään sieltä. Ja sitten silloin sille annettiin se pistooli ja varmasti, että se toimii ja sitten sillä oli semmoinen radio, semmoinen kuuloke sitten toisessa korvassa, mistä sit lähetettiin näitä signaaleja just sieltä huvilalta sitten. Ja ne lähti ajamaan, siis jossain vaiheessa John F. Kennedy otettiin sit kyytiin. Ja se, että tämä tyyppi eli tosiaan 2020-luvulla, niin se, ettei kannata miettiä sitä, että täsmääkö nämä faktat, koska ne täsmää kuitenkin, niin älkää ajatelko sitä, joten tosiaan ne otti sen kyytiin sitten sen John F. Kennedy sitten jossain vaiheessa ja sitten sieltä rupesi kuulua radiosta sieltä sen nappikuulokkeesta, sieltä rupesi kuulua niitä ohjeita, että sitten kun sä kuulit semmoista yleisön niin tavallaan taputusta, niin sitten ota se varmistin pois, että siitä ei kuulu mitä ääntä. Ja sitten sen jälkeen, kun kuuluu vielä kovempaa taputusta, kun kuuluu ihan hirveät suosion osoituksia, niin sitten siinä vaiheessa vedät liipasint ja sitten John F. Kennedy siirtyy sitten tavallaan taivaaseen siitä. Ja sitten se jäbä oli sille, se vaan niin kuin ei tietenkään puhunut mitään, koska se oli siellä, sen piti olla hiljaa. Mutta joka tapauksessa se oli maannut sen kotona jonkun vuoden ajan, se osasi makaa niin hievahtamatta, että siitä ei niin kuin mitenkään olisi voinut tavallaan tajuta, että siellä on joku. Ja sitten John F. Kennedy istui siinä ja sitten se tervehti siellä kansaa ja sitten jossain vaiheessa tämä jäbä sitten se kuuli ne vitulliset uploadit sieltä ja kuulin vitulliset uploadit sieltä ja sitten se otti sen varmistimen pois ja sitten kuulin ihan vitullisia suosion osoituksia ja sitten sen jälkeen se veti siitä liipasimesta silleen hitaasti ja sitten kuului se BAM! Siinä ei ollut äänenvaimennit siinä aseessa, mutta ne oli rakentanut sen reijän siihen silleen, että siitä ei näkynyt sitä muscle flashia. Sitten käynnistyi se hirveä sekasorto käytännössä. Se auto heittelehti vähän aikaa niin kuin silleen vaan puolet toiselle ja sitten pysähtyi hetkeksi. Kaikkea tapahtui. John F. Kennedy otettiin sieltä pois ja se jäbä vaan makaa siellä. Sitten siinä vaiheessa poliisit ensimmäistä kertaa tarkistaa sitä autoa vähän. Ne katsoi sinne alle. Se jäbä on siinä vaiheessa vähän paniikissa. Poliisithan tietenkin mukana tässä salaliitossa. Sitten kävi silleen, että, tai ei kaikki poliisit, mutta jotkut poliisit on. Ja sitten kävi silleen, että se John F. Kennedy, niin John F. Kennedy kuljetettiin sit jo johonkin sairaala tai jotain muuta, tai mitä sille nyt ikinä tehtiinkään. Ja sitten tämä auto, niin se kuljettaja lähti ajamaan sitten semmoiseen parkkihalliin, joka oli niinku aikaisemmin tavallaan niinku sovittu juttu. Se avautui sen tavallaan sinne parkkihalliin ja sitten sieltä radiosta rupesi kuulumaan. Muuten siinä sanottiin siinä ennen kuin se oli määrä vetää siitä liipasimesta, niin sitten sen jälkeen sanottiin, että radio hiljaisuus, kun se niin kuin tavallaan oli ampunut sen, että sitten sen jälkeen oli hiljaista siellä radiokanavalla niin siihen asti, että ne pääsi sinne parkkihalliin. Sieltä ruvettiin taas antaa niitä ohjeita, että siinä autossa niin se on modattu silleen, että sinne pääsee sinne takakonttiin käytännössä. Että sun pitää niinku saatana taiteella itse silleen niinku tavallaan jotenkin sinne takakonttiin ja sitten sen jälkeen sä voit nousta sieltä ylös. Ja sitten se oli sille, että okei. Ja sitten väänteli, kun se oli harrastanut kaikenlaista suolenvääntöä, niin se väänteli itsensä sinne takakonttiin ja sitten nousi sieltä ylös. Ja loppujen lopuksi nousi sieltä sitten ylös ja sitten ne antoi sille semmoiset ohjeet. Sitten kun siinä on niin siinä
parkkihallissa on semmosia betoni, siis semmosia pilareita, niin meet semmosen taakse siitä nopeasti, niin ei näe sua sitten ne poliisit, kun ne tulee kohta sieltä nopeasti, ja sitten se meni sinne tota, se betoni, semmosen pilari sitten taakse siitä, ja sitten sen jälkeen sitten ne antoi sille vielä semmoset ohjeet, että sitten kun se on hissi siinä, niin meet siihen, ja sitten painat sitä korkeinta kerrosta tai sitä niin kuin, niin, isointa kerrosta, mitä se nyt sanotaan, painat siitä. Ja sitten se oli silleen, että okei, ja sitten se hiippaili ja juoksi siitä sinne hissille, ja sitten siinä vaiheessa ajoi poliisit sinne sisään sinne parkkihalliin, ja sitten rupesi tutkii sitä autoa siinä ja totesi, että okei, ei tässä mitään kummallista ole, ja sitten jotenkin ihmeellisesti sit siinä vaiheessa tota, kun niin kuin poliisit niin kuin käytännössä lähti sen auton kanssa sieltä pois, niin siihen vähän niin kuin ajettiin semmoinen vähän niin kuin tavallaan samanlainen auto siihen niin kuin tavallaan tilalle. Eli siinä periaatteessa kävi semmoinen tietynlainen juttu, jota ei tietenkään koskaan kerrottu kenellekään, että näitä autoja oli oikeasti kaksi kappaletta, oli tämä toinen, joka oli silleen modattu sille että sinne mahtui se jäbä sinne makaamaan sinne, ja sitten taas oli se toinen tota auto, jossa ei ollut mitään, ja sitten se auto mitä sitten esitettiin niinku tavallaan ihmisille, että niinku se mitä poliisit sitten sanoi, että se ei ollut niinku mitään tämmöistä takana, niin se oli tietenkin se modattu sitten, ja se toinen päätös sitten sinne romuttamolle. Ja se muuten se jäi se pistooli kanssa sinne sen auton välipohjaan kanssa niinku jumi. Tai se jäi sinne, mutta sitten se tuhoutui siinä samalla siinä romuttamon jutussa. Sitten tota se jäbä sitten siinä vaiheessa kuulee niitä radio-ohjeet, ja sitten se mielenkiintoista katsoa sitä, kun se hissi nousee ylöspäin, kun siinä on hissin numerot, niin tota, siinä on semmoinen outo semmoinen jäbä, jolla on semmoinen tavallaan semmoinen noitarumpu kädessä, ja sitten tota, sillä on semmoinen folionaamari, ja sitten soittaa sitä noitarumpua siinä niinku tavallaan taustalla, kun se hissi nousee ylöspäin niitä kerroksia. Se on aika outo juttu, siinä taustalla kuuluu ihan tavallista hissimusiikkia, että tavallaan se, mitä se näkee, se mitä sanotaan, niin se ei yhtään niinku tavallaan täsmää siinä tilanteessa. No, sitten käy silleen, että se menee sinne ylimpään kerrokseen, ja se on semmoinen aika moderni, se on tavallaan pilvenpiirtäjä rakennus, minkälaisia ei ollut oikein silloin, kun toi John F. Kennedy salamurhattiin, mutta sille ei ole niin väli, Niin sitten se menee sinne ylimpään kerrokseen, ja sitten sille annetaan semmoiset ohjeet, ja sitten kun siinä on semmoisia tietokoneet, niin istut siihen tietokoneen ääreen sitten, näytetään sulle sitten niinku lisää näitä salaliittoja sit siitä. Meillä on tämmöinen totuusverkosto, ja sitten tota, se kysyy sitten, että mikä ihme totuusverkosto, ja sitten sanoo se silleen, että tämä eroaa siinä mielessä internetistä tämä totuusverkosto, että täällä voi puhua vaan totta, että täällä on vaan totuuksia, kun taas sitten internetissä, niin siellä on vaan epätotuuksia. Ja sitten se jäbä on silleen, että okei, mutta miksi tässä on tämmöinen kivikautinen joku Microsoftin valmistava valkoinen hiiri, ja sitten tämmöinen, niin että miksi tässä on tämmöiset ihan vittu kivikautiset nämä, niin kuin, ja tämä näyttökin jostain vuodet 2000 silleen, että miksi tämä on ne kivikautiset, ja sitten se sanoo vaan silleen, että sille nyt ei ole niin väliä, me näytetään sun nyt seuraavaksi, että mitä tapahtui World Trade Centerissä. Sille. No tota, se kerrotaan sitten seuraavalla kerralla, mutta kiitos, että katselitte.